for you? From one of my favorite books in Finnish. It is the book Pikku Prinssi, Le Petit Prince, The Little Prince by Antoine de Saint-Exupéry. I hope I pronounced it correct. This book is a bit different because it is a pop-up book version of the book. I was very lucky to get this because I had been looking this in the bookstore for a long time, but it was really expensive. It was around 80 euros, so I didn't really dare to put so much money on a book. But I got really lucky when the bookstore had a birthday sale, and this was their last copy, and so I only paid something like 30 euros. This book is very important for me. It has very important thoughts, and one of them is to always look with your heart. And in the beginning is one of my favorite parts. Some of you might have noticed one of my tattoos is from the book, and the author tells that when he showed this picture that he drew as a child to adults and asked them if they are scared of it, the adults were really confused and said, "Why would I be scared of a hat?" And the author a bit annoyed and said, "It's not a hat, it's a boa snake that ate an elephant." And he also says that the adults have already corrupt minds, that they lost their imagination. Kids know what it truly is because they look at the world with pure eyes. So, I will start reading and show you all the beautiful pop-up pictures that it has.
you open the book, you see the little prince leaving his little planet with birds. And all the pictures in this book are by the author. I won't say his name again because it's so difficult to pronounce. Omistettu Leon Werthille. Pyydän anteeksi lapsilta, että olen omistanut tämän kirjan isolle ihmiselle, mutta minulla on siihen omat syyni. Tämä iso ihminen on paras ystävä, mikä minulla eläessäni on ollut. Ja on siihen toinenkin selitys. Tämä iso ihminen ymmärtää kaikkea, myös lastenkirjoja. Ja kolmas selitys. Tämä iso ihminen asuu Ranskassa kärsien nälkää ja vilua. Hän on kovin lohdutuksen tarpeessa. Ja jos nämä selitykset eivät riitä, niin voin kyllä mielelläni omistaa tämän kirjan sille lapselle, joka tuo iso ihminen on aikoinaan ollut. Kaikki aikuisethan ovat ensin olleet lapsia, mutta harvat heistä sen muistavat. Korjaan siis omistuskirjoitukseni. Leon Werthille silloin, kun hän oli pieni poika. Ollessani 6-vuotias näin kerran hienon kuvan eräässä kirjassa, jonka nimi oli Aarniometsän tarinoita. Kuva esitti boa-käärmettä, joka nieli metsän petoa. Olen piirustanut tähän kuvan muististani. Kirjassa sanottiin, boa-käärmeet nielevät saaliinsa kokonaisena pureskelematta sitä. Sen jälkeen ne eivät enää kykene kiemurtelemaan, vaan nukkuvat 6 kuukautta ruokansa sulatellen. Ajattelin sitten paljon aarniometsien seikkailuja ja onnistuin itse tekemään värikynällä ensimmäisen piirustukseni. Siitä tuli piirustukseni numero 1. Se oli tällainen. So here's the näytin taideteokseni isoille ihmisille ja kysyin, pelottiko piirustukseni heitä. He vastasivat, kukas nyt hattua pelkäisi. Mutta piirustukseni ei esittänytkään hattua. Se esitti boa-käärmettä, joka sulatti elefanttia. Piirsin sitten boa-käärmeen sisäpuolen, jotta isot ihmiset ymmärtäisivät asian. Niille täytyy aina selittää kaikki. Piirustukseni numero 2 oli tällainen. So there you could see the elephant inside the boa snake. Mutta aikuiset käskivät minua lopettamaan sekä avattujen että suljettujen boa-käärmeiden piirtämisen. Ja neuvoivat harrastamaan maantiedettä, historiaa, laskentoa ja kielioppia. Sen vuoksi minä 6-vuotiaana hylkäsin loistavan taidemaalarin uran. Piirustukseni numero 1 ja numero 2 saivat niin huonon arvostelun, että minua ei haluttanut jatkaa. Isot ihmiset eivät milloinkaan ymmärrä mitään itse, ja lapsista on väsyttävää selittää heille alinomaan selviä asioita. Niinpä minun oli siis valittava toinen ammatti. Ja minä opin ohjaamaan lentokoneita. Olen lentänyt vähän joka puolella maailmaa, ja totta puhuakseni maantiedosta on ollut minulle paljon hyötyä. Ensisilmäyksellä saatoin erottaa Kiinan Arizonasta, mikä on hyvä taito, jos yöllä sattuu eksymään.
Näin minä jouduin elämäni varrella tapaamaan monta arvokasta ihmistä. Minä olen elänyt paljon isojen ihmisten parissa. Olen nähnyt heidät hyvin läheltä, mutta ei minun käsitykseni heistä ole paljoakaan parantunut. Kun tapasin jonkun, joka tuntui selväjärkiseltä, kokeilin, miten hänen piirustus numero 1 vaikutti, jota aina kuljetin mukanani. Halusin tietää, oliko hänellä todellista ymmärrystä, mutta sain aina saman vastauksen. Se on hattu. Silloin en puhunut hänelle boa-käärmeistä, en aarniometsistä enkä tähdistä. Paneuduin hänen tasolleen. Keskustelin hänen kanssaan korttipelistä, golfista, politiikasta ja solmioista. Ja aikuinen oli hyvin tyytyväinen, kun oli tavannut niin järkevän ihmisen. Olen siis elänyt yksin, vailla ketään, jonka kanssa todella voisin keskustella, kunnes 6 vuotta sitten jouduin tekemään hätälaskun Saharan erämaahan. Moottoriini oli tullut jotain vikaa, ja koska mukanani ei ollut mekaanikkoa eikä matkustajia, rupesin aivan yksin yrittämään vaikealta näyttävää korjausta. Se oli minulle kysymys elämästä tai kuolemasta. Mukanani oli juomavettä tuskin viikoksi. Ensimmäisenä iltana nukahdin hiekalle 1000 kilometrin päässä lähimmiltä asutuilta seuduilta. Olin yksinäisempi kuin haaksirikkoinen lautallaan keskellä valtamerta. Voitte siis kuvitella hämmästykseni, kun aamun koitossa hupaisa pieni ääni herätti minut. Se sanoi, ole hyvä ja piirrä minulle lammas. Mitä? Piirrä minulle lammas. Hypähdin pystyyn kuin salaman iskusta. Hieroin silmiäni, katselin ja näin aivan ihmeellisen pikkumiehen, joka tarkasteli minua vakavana. Tässä vieressä on paras kuva, minkä olen onnistunut hänestä piirtämään. Mutta piirustukseni ei tietysti ole läheskään niin ihastuttava kuin mallini. Se ei ole minun syytäni. Isot ihmiset nitistivät alkuunsa maalarin urani jo 6-vuotiaana, enkä ollut silloin oppinut vielä piirtämään mitään muuta kuin suljettuja ja avonaisia boa-käärmeitä. Here's a picture of the little prince that the author thought is his best version of him. Katselin siis hämmästyksestä pyöreän silmin tätä ilmestystä. Älkää unohtako, että olin 1000 kilometrin päässä lähimmästä asumuksista. Eikä pikkumies kuitenkaan vaikuttanut eksyneeltä, enempää kuin kuoleman väsyneeltä, tai nälkiintyneeltä, tai janoiselta, tai pelokkaaltakaan. Hän ei muistuttanut vähääkään erämaahan eksynyttä lasta 1000 mailin päässä asutuista seuduista. Kun viimein sain puhekykyni takaisin, sanoin hänelle, mutta mitä sinä teet täällä? Ja silloin hän sanoi uudelleen, aivan hiljaa, kuten hyvin vakavan asian. Ole hyvä, piirrä minulle lammas. Kun asia on liian salaperäinen, ei uskalla olla tottelematta. Niin järjettömältä kuin se tuntuikin. Kun olin 1000 kilometrin päässä lähimmästä ihmisasunnosta ja lisäksi hengen vaarassa, kaivoin kuitenkin taskustani paperia ja täytekynäni. Mutta silloin muistinkin, että olin opiskellut vain maantiedettä, historiaa, laskentoa ja kielioppia. Ja sanoin pikkumiehelle, vähän harmissani, että en osannut piirtää. Hän vastasi, ei se haittaa, piirrä minulle lammas. Kun en koskaan ollut piirtänyt lammasta, tein hänelle toisen niistä 2 piirustuksesta, joihin pystyin. Suljetun boa-käärmeen. Ja olin ällistynyt kuullessani pikkumiehen sanovan. Ei, en halua elefanttia boa-käärmeessä. Boat ovat hyvin vaarallisia ja elefantti vie paljon tilaa. Kotonani on aivan pientä.
Tarvitsen lampaan. Piirrä minulle lammas. Silloin piirsin. Hän katseli tarkkaavaisesti, sanoi sitten. Ei, tuo on kovin sairas. Piirrä toinen. Piirsin. Ystäväni hymyili hertaisesti. No mutta eihän tuo ole lammas. Se on pässi. Sillä on sarvet. Tein vielä uuden yrityksen. Mutta se hylättiin, kuten edellisetkin. Tuo on liian vanha. Minä haluan sellaisen lampaan, joka elää kauan. Silloin kärsivällisyyteni loppui. Ja kun minulla oli kiire moottoria korjaamaan, tekaisin seuraavan piirustuksen. Ja huomautin, se on laatikko. Lammas on sen sisällä. Mutta hämmästyin tavattomasti nähdessäni nuoren arvostelijani kasvojen kirkastuvan. Se on juuri sellainen kuin halusin. Luuletko, että se tarvitsee paljon ruohoa? Miksi sitä kysyt? Koska kotini on niin pieni. Varmaankin se riittää. Olen antanut sinulle aivan pienen lampaan. Hän kumartui lähemmäksi piirustusta. Ei se nyt niin kovin pieni ole. Kas, se on nukahtanut. Näin alkoi tuttavuuteni pikkuprinssin kanssa. Kesti kauan aikaa ennen kuin ymmärsin, mistä hän tuli. Pikkuprinssi, joka itse kyseli minulta paljon, ei tuntunut koskaan kuulevan minun kysymyksiäni. Sattumoisin lausutut sanat paljastivat minulle asian vähitellen. Niinpä hän kysyi nähtyään ensimmäisen kerran lentokoneeni. En piirrä lentokonettani, se olisi minulle aivan liian vaikea tehtävä. Mikä kapine tuo on? Ei se ole mikään kapine. Se lentää. Se on lentokone. Minun lentokoneeni. Olin oikein ylpeä, kun sain kertoa hänelle, että minä lensin. Siihen hän huudahti. Ihanko totta? Oletko siis pudonnut taivaasta? Niin, vastasin vaatimattomasti. Ai, sehän on hassu. Ja pikkuprinssi purskahti iloiseen nauruun, joka ärsytti minua tavattomasti. Olin odottanut, että hän suhtautuisi vakavasti onnettomuuteeni. Sitten hän lisäsi, sinäkin tulet siis taivaasta. Miltä tähdeltä sinä olet? Aloin vähän aavistella, miten hänen läsnäolonsa oli selitettävissä, ja kysäisin nopeasti. Sinä siis tulet toiselta tähdeltä? Mutta hän ei vastannut minulle. Katsellen lentokonettani, hän pudisti päätään. Selvä juttu. Ei tuommoisella kapineella voi tulla kovin kaukaa. Ja hän vaipui syviin ajatuksiin. Sitten hän veti lampaani taskustaan ja syventyi tarkastelemaan aarrettaan. Voitte kuvitella, miten tämä vihjaus toisiin tähtiin oli kiihottanut uteliaisuuttani. Koetin saada lisää selvitystä asiaan. Mistä sinä tulet, pikkumies? Missä on kotisi? Minne tahdot viedä lampaani? Hiljaisen mietiskelyn jälkeen hän vastasi. Oli hyvä, että annoit minulle laatikon. Sitä voi mainiosti pitää lampaan talona yöllä. Niin voikin. Ja jos olet kiltti, niin annan sinulle myös nuoran ja paalun, jotta voit sitoa lampaan päiväksi.
Ehdotukseni tuntuu jotenkin kummastuttavan pikkuprinssiä. Sitoa kiinni. Mikä hassu ajatus. Mutta ellet pane sitä kiinni, niin se voi mennä vaikka minne ja eksyä. Ystäväni purskahti uudelleen naurun. Minne kummaan se voisi mennä? Minne vain? Suoraan eteenpäin. Silloin pikkuprinssi huomautti vakavasti. Se ei merkitse mitään. Minun tähdelläni on kaikki niin pientä. Ja luulen, että hän lisäsi vähän surullisena. Suoraan eteenpäin ei voi mennä kovin kauas. Näin olin päässyt selville toisesta hyvin tärkeästä asiasta. Hänen kotitähtensä oli tuskin tavallista taloa suurempi. Se ei minua paljon ihmetyttänyt. Tiesinhän toki, että paitsi suuria kiertotähtiä, kuten Maa, Jupiter, Mars ja Venus, joille on annettu nimiä, on olemassa satoja muita, jotka voivat olla niin pieniä, että niitä tuskin näkee edes kaukoputkella. Kun tähtitieteilijä keksii jonkin niistä, nimittää hän sitä numerolla. Hän antaa sille nimeksi esimerkiksi asteroidi 3251. Minulla on täysi syy uskoa, että tähti, josta pikkuprinssi tuli, on asteroidi B612. Tämä pikkutähti ei ole näkynyt kaukoputkella kuin kerran, vuonna 1909, jolloin sen keksi eräs turkkilainen tähtitieteilijä. Hän antoi silloin löydöstään laajan selostuksen eräässä tähtitieteilijöiden kansainvälisessä kokouksessa. Mutta kukaan ei uskonut häntä hänen eriskummallisen pukunsa takia. Isot ihmiset ovat sellaisia. Asteroidi B612. Onneksi eräs turkkilainen diktaattori pakotti sitten kansansa kuolemanrangaistuksen uhalla pukeutumaan eurooppalaisiin vaatteisiin. Vuonna 1920 tähtitieteilijä antoi uuden selostuksen löydöstään, hyvin hienosti pukeutuneena. Ja tällä kertaa kaikki uskoi. Turkish astronomer looking at little prince's small home star, the asteroid B612. Jos olen näin tarkasti kertonut teille asteroidi B612 ja antanut teille sen numeron, niin se on tapahtunut isojen ihmisten vuoksi. Aikuiset rakastavat numeroita. Kun kerrotte heille vaikka uudesta ystävästänne, niin he eivät milloinkaan kysy teiltä oikeita asioita. He eivät milloinkaan sano, minkälainen on hänen äänensä, mistä leikeistä hän pitää eniten. Kerääkö hän perhosia? Vaan he kysyvät, kuinka vanha hän on? Kuinka monta veljeä hänellä on? Kuinka paljon hän painaa? Paljonko hänen isänsä saa palkkaa? Vasta silloin he luulevat hänet tuntevansa. Jos taas sanotte isoille ihmisille, olen nähnyt kauniin punaisista tiilistä tehdyn talon, jonka ikkunoilla kukkivat kurjenpolvet ja jonka katolla kuhertelivat kyyhkyset, niin he eivät osaa kuvitella tätä taloa. Heille on sanottava, olen nähnyt 100 000 markkaa maksavan talon, jolloin he huudahtavat, ah kuinka kaunista. Jos siis sanot heille, se että pikkuprinssi oli viehättävä ja hän nauroi ja halusi lampaan, todistaa, että hän on todella elänyt. Lampaan haluaminen on todistus olemassaolosta. Niin he vain kohauttelevat olkapäitään ja pitävät sinua lapsellisena. Mutta jos sanot heille, tähti, josta hän tuli,
on asteroidi B612. He uskovat sen, eivätkä kysele sinulta turhia. He ovat sellaisia. Ei pidä olla heille vihainen. Lasten täytyy koettaa kärsiä isoja ihmisiä. Mutta me, jotka ymmärrämme elämää, me tietenkin välitämme 5 numeroista. Olisin halunnut alkaa tämän tarinan satujen tapaan. Olisin mielelläni sanonut, olipa kerran pieni prinssi, joka asui tuskin itseään isommassa tähdessä ja joka tarvitsi ystävää. Ne, jotka ymmärtävät elämää, olisivat heti huomanneet, että puhun totta. Sillä en haluaisi, että kirjaani luetaan kuin kevyttä satua. Näiden muistojen kertominen on minusta niin surullista. Jo 6 vuotta on kulunut siitä, kun ystäväni lähti pois lampaineen. Jos tässä koetan häntä kuvailla, johtuu se siitä, että en halua unohtaa häntä. On aina surullista unohtaa ystävä. Eikä kaikilla ole edes ollut ystävää. Sitä paitsi minusta voi tulla sellainen kuin isot ihmiset, jotka eivät välitä enää muusta kuin numeroista. Tämänkin takia ostin värilaatikon ja kyniä. Minun ikäisenäni on vaikea aloittaa uudestaan piirtäminen, kun ei milloinkaan ole yrittänyt tehdä muuta kuin suljetun ja avonaisen boa-käärmeen 6-vuotiaana. Tietenkin koetan saada muotokuvani niin näköisiksi kuin mahdollista. Mutta en ole aivan varma, onnistunko. Joku kuva menettelee, mutta toinen ei ole enää näköinen. Erehdyn myös vähän pituudessa. Tässä pikkuprinssi on liian iso, tuossa liian pieni. Myös hänen pukunsa väristä olen epävarma. Hapuilen vähän sinne ja tänne. Ja varmaan erehdyn myös muutamissa tärkeissä yksityiskohdissa. Mutta antakaa se minulle anteeksi. Ystäväni ei selittänyt minulle mitään. Hän ehkä luuli, että minä olin samanlainen kuin hän. Mutta minä en valitettavasti osaa nähdä lampaita laatikon läpi. Muistutan ehkä vähän isoja ihmisiä. Olen varmaan vanhentunut. Joka päivä sain kuulla jotain uutta tähdestä, lähdöstä tai matkasta. Kaikki kerrottiin hiljalleen, sattumalta lausuttuina ajatuksina. Näin sain 3. päivänä kuulla surullisen tarinan baobabbuista. Tästäkin sain kiittää lammasta, sillä pikkuprinssi kysyi minulta äkkiä, aivan kuin hyvin vakavaa asiaa. On kai totta, että lampaat syövät pensaita? On, ihan totta. No se on hyvä. En ymmärtänyt, miksi oli niin tärkeää, että lampaat syövät pensaita, mutta pikkuprinssi lisäsi. Silloin ne syövät varmaan myös baobabeja. Sanoin pikkuprinssille, etteivät baobabit olleet pensaita, vaan jättiläispuita, isoja kuin kirkot, ja että vaikka hän veisi mukanaan kokonaisen lauman norsoja, eivät nekään mahtaisi yhdelle ainoalle baobabille mitään. Ajatus norsulaumasta nauratti pikkuprinssiä. Ne pitäisi meillä asettaa päällekkäin. Mutta sitten hän huomautti järkevästi. Baobabit ovat alussa pieniä, ennen kuin ne kasvavat. Se on totta, mutta miksi toivat lampaasi syövän pieniä baobabeja? Hän vastasi, no mutta, ja tietenkin, aivan kuin asia olisi ollut ilman muuta selvä. Mutta minun täytyi ponnistella kauheasti yrittäessäni aivan yksin ratkaista tämmöistä arvoitusta. Näin se oli. Pikkuprinssin tähdellä, kuten kaikilla muillakin, kasvoi sekä hyviä että pahoja kasveja. Siellä oli siis myös hyvien kasvien hyviä siemeniä ja pahojen kasvien pahoja siemeniä. Mutta siemenet ovat näkymättömiä. Ne nukkuvat maan sisässä, kunnes joku niistä saa päähänsä herätä.
Silloin se venyttelee itseään ja työntää ensin ujosti aurinkoa kohti pienen, viehättävän ja viattoman näköisen taimen. Jos se on retiisin tai ruusun taimi, voi sen antaa kasvaa vapaasti. Mutta jos se on rikkaruoho, on taimi kitkettävä heti pois, kun sen on löytänyt. Ja pikkuprinssin tähdellä oli aivan hirveitä siemeniä. Baobabin siemeniä. Tähden koko maaperä oli niitä täynnä. Ja baobab on sellainen, että jos sen huomaa liian myöhään, niin ei siitä enää pääse millään irti. Se valtaa koko tähden. Se lävistää sen juurillaan. Ja jos tähti on liian pieni ja baobabeja liian paljon, niin ne lopulta räjäyttävät koko tähden. Siinä tarvitaan kuria ja järjestystä, kertoi pikkuprinssi minulle myöhemmin. Kun on aamulla ensin siistinyt itsensä ja huoneensa, täytyy siistiä koko tähti huolellisesti. Baobabit on kitkettävä säännöllisesti ja heti, kun ne voi erottaa orjan tappurapensaista, joita ne paljon muistuttavat aivan pieninä ollessaan. So here you can see the baobab trees growing, the gigantic baobab trees. Se on tavattoman ikävää työtä, vaikka hyvin helppoa. Ja eräänä päivänä hän kehotti minua yrittämään oikein hienoa piirustusta, jotta tämä asia selviäisi kunnolla maan lapsille. Jos he joskus joutuvat matkustamaan, hän sanoi, voi tästä olla heille hyötyä. Joskus voi vaaratta jättää työnsä huomiseen, mutta kun on kysymys baobabeista, on se aina vaarallista. Olen nähnyt tähden, jolla asui laiskuri. Hän oli jättänyt kitkemättä 3 tainta. Pikkuprinssin selostuksen mukaan olen piirtänyt tuon tähden kuvan. En mielelläni esiinny saarnaavana opettajana, mutta baobabeja tunnetaan niin vähän ja ne ovat niin vaarallisia sille, joka sattuisi eksymään tuollaiseen tähteen, että poikkean nyt kerrankin tavoistani. Sanoin, lapset, varokaa baobabeja. Sanon, lapset. Varokaa baobabeja. Olen ahkeroinut tuon piirustuksen kimpussa, voidakseni kunnolla varoittaa ystäviäni vaarasta, joka meitä on kauan aikaa tietämättämme uhannut. Piirustuksen antama opetus on vaivan arvoinen. Ehkä ihmettelette, miksi ei tässä kirjassa ole muita yhtä suurenmoisia piirustuksia kuin baobabien kuva. Vastaus on hyvin yksinkertainen. Olen yrittänyt, mutta epäonnistunut. Baobabeja piirtäessäni minua kannusti tunne asian tärkeydestä. Ah, pikkuprinssini, vähitellen opin ymmärtämään pientä surullista elämääsi. Pitkiin aikoihin ei sinulla ollut muita huvituksia kuin lempeät auringonlaskut. Tämän uuden seikan kuulin 4. päivän aamuna, jolloin sanoit minulle. Rakastan auringonlaskua. Lähdetään katsomaan auringonlaskua. Mutta täytyy odottaa. Odottaa mitä? Odottaa, että aurinko laskee. Ensin olit hyvin hämmästyneen näköinen. Mutta sitten aloit nauraa itsellesi ja sanoit minulle, luulen yhä olevani kotonani. Tosiaankin, kun kello on 12 päivällä Amerikassa, niin aurinko, kuten kaikki tietävät, laskee Ranskassa. Jos minuutissa voisi mennä Ranskaan, voisi ihailla auringonlaskua. Mutta valitettavasti Ranska on liian kaukana.
mutta sinun pienoisella tähdelläsi riitti, että siirsit hiukan tuoliasi. Niin sait katsella iltaruskoa niin usein kuin halusit. Eräänä päivänä näin auringon laskevan 43 kertaa. Ja lisäsit hetken kuluttua. Tiedätkö, kun on oikein surullinen, rakastaa auringon laskua. Olit siis kovin surullinen siinä 43 kerran päivänä. Mutta pikkuprinssi ei vastannut kysymykseen. So here is the little prince on his little planet watching the sunset. Viidentenä päivänä, yhä kiitos lampaan, pikkuprinssin elämän salaisuus selvisi minulle. Äkkiä ja odottamatta hän kysyi, kuin pitkän hiljaisen pohdinnan tuloksena. Jos kerran lampaat syövät pensaita, niin kai ne syövät myös kukkia. Lampaat syövät kaikkea, mitä niiden eteen sattuu. Myös kukkia, joilla on piikit, niin... Myös kukkia, joilla on piikit. Mutta mitä hyötyä piikeistä sitten on? Sitä en tiennyt. Hääräsin juuri kovasti yrittäessäni irrottaa erästä liian kireätä tappia moottoristani. Olin hyvin huolissani, sillä moottorin vika alkoi vaikuttaa sangen pahalta, ja juomaveden hupeneminen antoi aihetta mitä synkimpiin ajatuksiin. Mitä hyötyä piikeistä on? Pikkuprinssi ei milloinkaan luopunut kysymyksestä, jonka kerran oli esittänyt. Olin niin kiukustunut moottorin tapille, että vastasin umpimähkään. Piikeistä ei ole kerrassaan mitään hyötyä. Ne ovat pelkkää pahutta. Mutta hetken hiljaisuuden jälkeen hän tuuskahti melkein vihaisesti. En usko sinua. Kukat ovat heikkoja? Ne ovat lapsellisia. Ne puolustavat itseään niin kuin voivat. Ne luulevat olevansa hirvittävän pelottavia piikkeineen. En vastannut mitään. Tuumin juuri, jos tuo tappi ei vieläkään heltiä, isken sitä vasaralla. Mutta pikkuprinssi häiritsi taas ajatuksiani. Ja sinä siis luulet, että kukat... Ei, en luule mitään. Vastasin mitä vain. Olen juuri vakavissa puuhissa. Hän katseli minua ällistyneen. Vakavissa puuhissa. Hän näki minut vasara kädessä ja sormet öljystä mustina kumartuneena sellaisen esineen yli, joka oli hänestä hirvittävän ruma. Puhut niin kuin isot ihmiset. Minua vähän hävetti, mutta hän jatkoi säälettä. Sinä sotket kaikki asiat. Hän oli todella hyvin kiukkuinen. Hän heilautti kullankeltaisia hiuksiaan. Tunnen tähden, jolla asuu punanaamainen herra. Hän ei ole koskaan hengittänyt kukkasta. Hän ei ole koskaan katsellut tähteä. Hän ei ole koskaan rakastanut ketään. Hän ei ole koskaan tehnyt muuta kuin yhteenlaskuja. Ja koko päivän hän hokee kuten sinä. Olen vakava mies, olen tarmokas mies. Ja tämä saa hänet aivan pullistumaan ylpeydestä. Mutta ei hän ole mies. Hän on sieni. Mikä? Sieni. Pikkuprinssi oli nyt aivan kalpea raivosta. Jo miljoonia vuosia ovat kukat kasvattaneet itselleen piikkejä. Miljoonia vuosia ovat lampaat siitä huolimatta syöneet kukkia. Eikö sitten ole muka vakavaa ja tärkeää koettaa ymmärtää, minkä vuoksi kukat vaivautuvat kasvattamaan itselleen noita piikkejä, joista ei ole mitään hyötyä?
Eikö muka lampaiden ja kukkien välinen taistelu ole tärkeää? Eikö se ole vakavampaa ja tärkeämpää kuin erään lihavan punanaamaisen herran yhteenlaskut? Ja jos minä sattumalta tunnen aivan ainutlaatuisen kukan maailmassa, jota ei ole missään muualla kuin minun tähdelläni, ja jonka pieni lammas saattaa hetkessä tuhota, noin vain jonakin aamuna, edes itse käsittämättä, mitä tekee, niin eikö se muka ole tärkeätä? Hän punastui ja jatkoi sitten. Jos joku rakastaa kukkasta, jota ei ole enempää kuin yksi miljoonissa ja taas miljoonissa tähdissä, niin hän voi olla onnellinen, kun saa vain katsella sitä. Hän voi ajatella, kukkaseni on täällä jossain. Mutta jos lammas syö kukan, tuntuu hänestä kuin yhtäkkiä kaikki tähdet sammuisivat. Ja eikä tämä muka ole tärkeää. Hän ei voinut enää sanoa mitään. Hän purskahti itkuun. Yö oli jo tullut. Olin jättänyt työkaluni, vasarani, tappini. Jano ja kuolema tuntuivat yhdentekeviltä. Eräällä tähdellä, omalla planeetallani, maalla, oli pieni prinssi, jota piti lohduttaa. Otin hänet syliini. Tuuditin häntä. Sanoin hänelle. Kukka, jota rakastat, ei ole vaarassa. Piirrän lampaallesi kuonokopan. Piirrän suojan kukallesi. En tiennyt enää mitä sanoa. Tunsin itseni niin kömpelöksi. En tiennyt miten saisin hänet lähelleni. Miten löytäisin. Kyynelten maa on niin arvoituksellinen. Little prince's flower that he loves. Sain pian kuulla kukkasen tarinan kokonaan. Pikkuprinssin tähdellä oli aina kasvanut kovin vaatamattomia kukkia, joilla oli vain yksinkertaiset terälehdet ja jotka eivät vieneet paljon tilaa, eivätkä häirineet ketään. Aamuisin ne ilmestyivät ruohikkoon ja kuihtuivat illan tullen. Mutta tuo yksi kukka oli versannut eräänä päivänä siemenestä, joka oli tullut luoja ties mistä, ja pikkuprinssi oli hoitanut alusta alkaen hyvin tarkasti pientä tainta, joka oli aivan erilainen kuin muut. Sehän saattoi olla vaikka jokin uusi baobab-laji. Mutta taimi lakkasi pian kasvamasta ja alkoi valmistaa kukkaa. Pikkuprinssi, joka seurasi suuren nupun kehittymistä, aavisti, että sieltä puhkeaisi jokin aivan ihmeellinen ilmestys. Mutta kukkanen antoi hänen odottaa kauan. Se laittoi itseään kauniiksi vihreän kammionsa suojissa. Se valitsi tarkoin ja huolellisesti värinsä. Se pukeutui hitaasti, ripustaen terälehtensä yksitellen paikoilleen. Se ei halunnut näyttäytyä ryppyisenä, kuten unikon kukat. Se halusi tulla näkyviin vasta, kun se oli kauneimmillaan. Niinpä niin, se oli hyvin turhamainen. Sen salaperäinen valmistautuminen kesti useita päiviä. Ja sitten vihdoin, eräänä aamuna, juuri auringon nousun aikaan, se näyttäytyi. Ja kukka, joka oli niin huolellisesti valmistautunut, sanoi haukotellen. Hoo, herään juuri. Pyydän anteeksi. Olen vielä aivan pörräpäinen. Pikkuprinssi ei voinut silloin pidättää ihastustaan. Olettepa te kaunis. Niin, eikö totta, vastasi kukkanen vienosti. Olen syntynyt yhtä aikaa auringon kanssa. Oh.
think this is a good place to stop today, and I will continue reading this book for you later.